tasoista vauhtia tapahtumapäivää vietetään jälleen 5.9. Tämän vuoden teemana on vuoden vanha vauhdissa oikeus leikkiä, oivaltaa ja olla osallinen. Mites Elina, te olette ajatellut viettää Hämeenlinnassa tätä tapahtumapäivää ja miten tämän teeman voisi ottaa huomioon sitten siinä suunnittelussa ja toteutuksessa? Joo, eli meillä järjestetään useampiakin tapahtumia eri päiväkodeissa, mutta mä voisin kertoa tuon meidän Livoren päiväkodin esimerkki. Yhdessä ryhmässä lähti tämmöinen satoteemainen projekti lasten pohdinnoista liikkeelle. Päätti sitten laajentaa sen koskemaan koko taloa, eli 5.9. he järjestää tämmöisen satoteemaisen torijuhlan, ja siellä on joka ryhmä järjestänyt erilaisia toimintapisteitä. Sieltä löytyy satotansseja ja taidemaalausta ja pikkutraktorinäyttelyä, keppihevosta ja niin edelleen. Ja rakentavat tosiaan lasten kanssa tämän päivän ja sitten vanhemmat kutsutaan iltapäivällä mukaan kemuihin. No, onko ne aikuiset ja lapset jo ihan stressaantuneita tästä 5.9. tapahtumasta? Ei ole stressaantuneita. Eli toki kun lähtökohta on se, että tehdään yhdessä lasten kanssa, rakennetaan, pystytetään torikojut ja muut yhdessä lasten kanssa, niin sehän on silloin vaan sitä ihan meidän perustoimintaa. Eli ei aiheuta mitään sen kummempia sydämen tykytyksiä, kenellekään yhdessä saadaan hieno päivä sitten aikaiseksi. Hei, mä kannustaisin kaikkia osallistumaan tähän tapahtumapäivään. Tehkää pieniä asioita, mutta isolla sydämellä ja jakakaa niitä ideoita ja teidän upeaa toimintaa. Esitelkää sitä kaikille halukkaille. Ja muistakaa välittää niitä kivoja tunnelmia ja ideoita, niin sillä somekanavien kautta hashtag vauhtia vasuista. Ja yhdessä tekijän varmasti syntyy se kaikkein paras lopputulos.